Ystävät, jos haluat köyhtyä, tarkoitan, että sinulla ei ole siis suurta osakesalkkua, eikä suurta omaisuutta, eikä kovin suurta palkkaa. Ja jos sinä nyt haluat köyhtyä, niin äänestä sitten vaaleissa suurpääomaa, taikka sitten marksilaisia puolueita, niin tulet vielä köyhemmäksi. Tässä on neuvo, että jos haluat köyhtyä, ne vievät kyllä rahasi, mutta sinua ne ei pidä missään arvossa. Että suosittelen Halla-ahon porukkaa.